Siitä varmaan kovin helposti hermostumaan. Porilaiseksi.
Saatana, mä otin saunassa. Puhuin sinä sinne, tuli se jostain murteesta batteri. Mä olin Urho Kujanta isäkin selvittä ja mä otin saunassa vaan ehkä. Ja... Jumala on sinne korjaa. Jos nyt kaikki käyttää sinua oikein,
miksi se olisi joku verran jäytynyt? Miten niitä käytetty? Tämä naulan kanta, tästä on paljon teltu, että pitäisi oikea käyttää. Mikä on nyt sitten? Mä ajattelin, että jos ajattelin. Mä tulen hetken aikaa tehdä kävelyä ja katsotaan kokkeen. Yeah!
Eteenpäin. Tyhjä pois. Mene vaan, mene vaan!
Terve. Onko sinun kula? Joo. Ota vaan. Kiitos. Come on.
sitä vielä. Tuossa on ollut juomaa, jos haluat, ja Venla. Gracias.
vielä. Jesus, se on siinä maailmassa, että se on saatekappula naamaa, jalkapohjelmaa.